Hei San, ensiksi anteeksi tämä huono valaistus ja huono ääni, kokeillaan kuitenkin. Tänään minä kerron storin siitä, kun minä olin Stara Israelissa. Se ei ollut mikään tavoite, se vain tapahtui. Mä olin aina ollut kiinnostunut Israelista sekä juutalaisuudesta. Ja siksi minä myös käännyin juutalaisuuteen, mutta se on eri video. Kaikki alkoi silleen, että minä olin 12 vuotta sitten ensimmäistä kertaa käymässä Israelissa ihan sattumalta. Ja se oli aivan upea, fantastinen, mieletön kokemus. Se ihmisten lämpö siellä ja rakkaus, se oli niin huippua, että huhhuh. Siihen aikaan mulla oli hyvin vähän oikeasti tietoa niin kuin koko Israelista. Mä olin vain kiinnostunut, mutta en mä kauheasti tiennyt asioista. Ja tämä ei ole mikään poliittinen video, sen täytyy ensin huomioida. Sulla voi olla ihan mikä mielipide tahansa. Sulla voi olla sellainen mielipide, että Israelin valtio ei saa olla olemassa. Se on ihan fine. Se on hullu mielipide, koska se tarkoittaa, että sä et tiedä yhtään mitään tästä koko asiasta. Mutta se on fine. Se ei ole tämän videon pointti. Pointti on se, että minä olin ensimmäistä kertaa Israelissa. Ja kun pääsin sieltä takaisin kotiin Tukholmaan, niin sota tuli, Gaza-sota. Ja kun minä huomasin, miten Ruotsin lehdistö ja koko media valehteli asioista ja syytti Israelia, kaikki oli Israelin vika, ei ollut minkäänlaista perspektiiviä eikä mitään nyanssia, vaan oli vain semmoinen yksi ja ainoa saakelin mielipide, joka oli ihan väärä. Minun piti sitten tehdä asialle jotain. Ja siihen aikaan minä olin tunnettu bloggaaja. Minulla oli monta vuotta semmoinen supersuosittu blogi Ruotsissa. Se ei kertoa mistään politiikasta eikä Israelista, mutta siitä se sitten alkoi. Ja minä rupesin sitten kirjoittamaan tästä asiasta, koko tästä sodasta ja miksi oli sota, kaikki ne jutut sinne ympärillä. Rupesin kirjoittamaan siitä ja sain niin paljon vihaa, etenkin ruotsalaisilta vasemmista huligaaneilta. Mutta kun tuli vihaa, niin tuli kuitenkin aina enemmän rakkautta. Sitten mä tein siihen aikaan semmoista vapaaehtoistyötä, että järjestelin mielenosoituksia ja muuta ja mediavastaisia mielenosoituksia ja Israel-ystävällisiä mielenosoituksia. Sitten eräs israelilainen journalisti kuuli minusta, hän oli töissä ehkä niin kuin Israelin vastaavassa iltalehdessä tai Ilta-Sanomissa. Ja hän pyysi minua kirjoittamaan artikkelin, ja niin minä tein. Ja sitten tuli semmoinen superviraali juttu. Ja tämä ensimmäinen artikkeli, mä kirjoitin sen englanniksi, ja se käännettiin sitten hebreaksi, ruotsiksi, saksaksi ja ranskaksi, espanjaksi, ehkä myös suomeksi. Se artikkeli sai tuhansia kommentteja ja mä sain tuhansia kirjeitä sähköpostiini, jotka mä kaikki säilytin ja laitoin kansioon ja luen niitä joskus, kun minulla on huono päivä. Että siitä se lähti. Siihen aikaan ei ollut montaa semmoista Israel-ystävällistä kirjoittajaa. Mä olin siinä aikaan yksi niistä ensimmäisistä. Joten minä saan tosi paljon huomiota. Niin minua haastateltiin Suomessa radiossa, ruotsinkielisessä radiossa ja Saksassa. Ja minua haastatteli eräs journalisti Israelin TV:stä ja jopa Al Jazeera. Ja sitten Israelin Channel 10, kymppikanava,
he halusivat tavata minut ja minä matkustin Israeliin ja siitä tuli semmoinen super haastattelu ja mä olin lehdissä, mua haastateltiin ja I was all over the place ja he eivät ymmärtäneet, miksi semmoinen ruotsalainen, vaikka mä en ole ruotsalainen, mutta heidän silmissään minä olin ruotsalainen henkilö, välittää Israelista niin paljon. Ja mä yritin selittää, että siksi, koska lehdistö ei kerro totuutta ja pitää kertoa totuuden. Ja sitten ihmisillä on mitkä mielipiteet tahansa, mutta pitää ensin olla se totuus, että ottaa asioista selvää, sitten voi tehdä sen oman päätöksen, mitä mieltä on asioista. Hyvin simppeliä. Joo, eli sitten mä olin all over the place. Tai semmoinen fiilis, että mä olin Tel Avivissa ja sinne tuli ihmisiä ympäri Israelia. Ne tuli Tel Aviviin tapaamaan minua. Mä rupesin sitten tekemään oikein kunnolla töitä. Eräs organisaatio palkkasi minut. Pääkonttori oli Jerusalemissa ja minä hoidin Tukholmassa asioita. Järjestin kaiken maailman tapahtumia ja myös matkoja, myös ryhmämatkoja Israeliin. Ja se oli niin hiton upeata aikaa. Kun mä olin Israelissa, niin se oli niin absurdia, että ihmiset huusivat mun nimen kadulla ja kysyivät, että olenko minä. Ja lentokentällä Matami näki mun passiin ja sanoi, että mä tiedän kuka sinä olet, mä rakastan sinua. Ja kiitos koko valtion puolesta, että sä teet niin hyvää työtä. Eli sit kun oli saanut niin hitos sitä vihaa, niin sit tuli sitä rakkautta. Ja ihmiset kiittivät minua. Se oli niin hienoa. Israelilaiset, ne on niin upeita ihmisiä. Ei tietenkään kaikki. Huligaaneja joka puolella. Mutta israelilaiset saavat niin paljon skeidaa. Ja tekevät niin paljon hyvää. Ja se on niin väärin. Niin siksi minä halusin nostaa näitä asioita esille. Sitten mä tein kaikenlaisia yhteistöitä Tukholmassa Israelin suurlähetystön kanssa. Se oli hyvin, hyvin mielenkiintoista. Ja minulla oli semmoinen upea projekti nimeltä Letters from Israel. Mä pitäisi laittaa ne vielä takaisin nettiin. Ja mä sain kirjeitä, niin kuin normaalit israeläiset kertovat ajatuksistaan ja elämästään. Sekin on semmoinen viraali juttu ympäri maailmaa. Mulle tuli niin paljon feedback ja viestejä ja se oli aivan upeata aikaa. Ja semmoinen juttu, että kun mä matkustin ympäri Israelia, niin missä tahansa mä olin, niin aina oli ovi jossakin auki. Joku kutsui minut lounaalle tai kahville. Ja oli niinku avoimet ovet joka puolella. Israelin kansa on niin lämmintä kansaa. Joo, että semmonen story tämä. Ja niin, että tämä pointti oli siis se, että sinulla voi olla mikä mielipide tahansa asioista, mutta sinulla pitää olla kaikki faktat. Ja on niin paljon ihmisiä, jotka ilmaisevat mielipiteitä esimerkiksi Israelista, jolla ei ole faktaa. Ne ei tiedä asioista yhtään mitään, ja jolle ei tiedä asioista mitään, niin eli mun missio oli aina se, että annan uudet tiedot ihmisille, ja sitten he voivat tehdä päätöksiä, ja heillä voi olla mitkä mielipiteet tahansa. Jolle tuo koskaan käynyt Israelissa, niin käy ihmeessä. Moro moi! Oh, I love you! Oh, I love you!